Auto on liikkeellä ja starttiin 100 metriä. Bonilop et. Cirka 100 meter kvar till start. Lähtö on hyväksytty ja kuin varpusparvi pyrähtää liikkeelle ponilähtö ykkösen osallistuja Katras kärkeen 2. Polipuff haparoi hieman, on ravilla ja kiitää kurviin johtopaikalla. Kakkosena 6 Pikku Humanteri, kolmantena 4 Monstorps Opal, neljäntenä 1 Bonobo, sitten välimatkaa viidentenä 3 Jokimäen Sitruuna, kuudentena 7 Olkijoen Oiva ja seitsemäntenä 5 Mäntylahen Maileri. Ruotsalaiskomennossa mennään kurvia. 2 Polipuff ja Vendela Long johtopaikalla. Rakoa 10 metriä tulee kotimaan suurin toivo tällä hetkellä 6 Pikku Humanteri ja Ronja Grönman. Sen jälkeen välimatkaa 40 metriä numeroon 4 Monstorps Opal. Ohjaksissaan Elle Ersson Svedelius. Neljäntenä takasuorana alkua viilettää 1 Bonobo ja Nea Hartikainen. Avauspuolikas on 2.04,5. 2.04,5. Puolimatka on ylitetty kärkiponin toimesta ja 2 Polipuff pistelee railakasta tahtia kärjessä, ottaa pari vaihtoaskelta. On ravilla, jatkaa johdossa ja välimatkaa nyt 30 metriä kutoseen Pikku Humanteri, josta puolestaan 50 metriä ruotsalaisvieraaseen toiseen sellaiseen numeron 4 Monstorps Opal. Siitä välimatkaa neljäntenä jatkaa 1 Opal, viidentenä 3 Jokimäen Sitruuna ja muut ovat kaukana. Siellä 5 Mäntylahen Maileri ottaa lyhyen laukan. Maali suoralle porhaltaan 2 Polipuff, uran 40. kilpailu sillä käynnissä ja haussa jo 26. ykkössija hyvältä näyttää, sillä 30 metriä on kaulaan lähimpään vastustajaan, joka on 6 Pikku Humanteri. Voitokas suomalainen, mutta tänään taitaa Pikku Humanterille olla tarjolla vain 2, sillä ylivoimainen 1 tulee länsinaapuristamme. 2 Polipuff, Vendela Long, täysin pitelemätön alusta loppuun. Vi gratulerar Polipuff, Vendela Long. (2.06,5) oli viimeinen 500. 2.06,5.